Jokeri vuonna 86, sulla oli vielä Legon suus. Leksa kopsas, Keke heitteli lättyjä. Sä ootit jo takatolvalla, opit imettynä Jari Kurrilta. Sit viimein 92 me yhdessä saunottiin. Tuli drafti Winnipegistä, 76 maali oli epistä. Et sä tuolloin mistään tajunnut, nautit vain pelistä. Sirpa, anna mun pelaavan mojien, lupaan et mä niille näytän viel. Muistan kivet ja ainaisen munahien. Vieressäni oli ketjukaveri, ehkä paras jonka kanssa pelasin. Mä hoidin pressin, Paul oli hiljaa. Keke, Teme, Otto eli jokereiden motto. Ja Winnipegis kaikki tietää millä kävi lotto. 92 mestaruus, 93 mestauus. Jouna 07 tuli sormustakin testattu. Joka kesä sama juttu jatkuu, sura kuun nous. Ei ainakaan jos puikoissa on Bossu Bruce Woodrow. Hän näkee sen nyt päälle päin, et kyllähän se kannatti. Mun golf ja tennis harrastukset, nykyhetken ammatti. Mihin tääkin reissu mahtaa päätyä, mä pysäsen mun